Moi miksi? Ja nyt laitetaan sen otuksen tähän. Kun mä teen. Ja mun ei siis mene tässä kauan aikaa. Menee vaan joku 5 minuuttia. Tai 6. Joten joo, aloitetaan, koska ei tää mun yksin höpötys nyt ole tässä. Joo niin, aloitetaan. Näitten sivujen kattamiseksi menee kauan. Nyt mä kiinnitetään sen itse lyhteeni bökkiä. Tänä 18. Sitten teipataan nämä reunat. Tänne taakse kaikki alennukset ja kaikki. Joo, mut siis jätetään vaikka tällä. Jos täältä tulee mitään. Joten joo. Joo, toi kuvas nyt tossa, kun mä teen Hello Kityn. Ja nähdään ihan kohta PT2, kun mä oon kirjoittanut nää, tai kirjoitan vieläkin. Koska siis mä kirjoitan nyt vielä. Tää eikä ole Hello Kityä. Mut nähdään PT2. Siinä mä taas täytän sen nopeuden.